Pysy kamera! Näkyykö toi? Entä se ikään näy siitä kamerasta? Nyt se näkyy. Siinä on sellainen itsestään oleva reikä. Otetaan tästä nyt remelit käyttöön. Pistetään se pois. Sitten katsotaan ne. Oho, vittu, mennä tippuu tuolta. Eihän tää tätä kautta tietystikään tule. Vielä se on ahdas se aukko. En tiedä, jos ei siitä tosta aukosta tule hyvä, niin sille ei oikeastaan sitten mitään väliä, koska ei se muutu mikään. Nyt taitaa näyttää kyllä kamerat. Pois. Nyt pitäisi jo sopii. Ei sovi, ei mahu. Herra saa rahat takaisin. Tuota noin. Nyt tässä on se ongelma, että mun on taskulamppukin hävinnyt. Sehän on tossa noin. No ei tässä kautta, on vitu tossa. No ei tässä varmaan nyt näe mitään. Tää on nyt vähän matala tää reikä. Ottaiskohan tuot ylhäältä vai alhaalta? Tulee meinaa sellaiseen jemmapaikkaan, että... Vaikka pitäis siitä valokatka sieltä jemmailemaan, mutta tulee vähän kuitenkin. Hammaslääkärissä kävis. Jumalauta, nyt vaan tuot toiset puolet se paikalleen. Niin kuin se kuuluukin laittaa. Hei, onks tässä joku kehys? Äänkö ees tuttuun pitemmälle? Tuleepas. Kohta tulee. Nyt se tuli. Nyt! Jumalauta! Siitä tuli ihan... Nyt on erittävä taskulaukku. Oottakaas hetki. Ja vieläks tää kamera näyttää sinne? Vielä. Noniin. Tosta täytyy tinata toi, mut jumalauta, sit tuli just jämäkkä reikä ja... Naks, se on täällä penkin alla. Mutta johdot täytyy sitten laittaa. Se mitä mä voisin tehdä tässä näin, jos laittaa Puolan maajohdon. Täältä.